Hei coachi. Terve. Minulla on 3 päivän päästä tärkeä työhaastattelu. Miten minun kannattaa valmistautua siihen? Hyvä kysymys. Ensinnä hanki tietoa yrityksestä muun muassa googlaamalla, käy firman nettisivuilla, katso Facebookista löytyykö sieltä pagea tai gruppia ja samoin LinkedInistä ja niin edelleen. Ja valmistaudu henkisesti vastaamaan näihin klassikkokysymykseen, kuten miksi juuri sinut, miksi haluat juuri meille, mitkä on sun vahvuudet, mitkä on sun heikkoudet, missä näet itsesi 2 vuoden päästä tai 5 vuoden kuluttua ja niin edelleen. Heikkoudet kysymykseen ei ole helppo vastata. Joo, ei välttämättä niin, ja sitä kannattaakin miettiä, mitä siihen kysymykseen vastaa. Ja aina kannattaa miettiä myös omia hyviä kysymyksiä ja jopa kirjata niitä etukäteen ylös. Ja sitten semmoinen S-vihje, että mieti aina etukäteen 3 sellaista asiaa, jotka haluat jättää haastattelijan mieleen, mitkä ottaa sun erottumaan muista hakijoista. Hei, tuota en ole tullut ajatelleeksi. Kiitos hyvistä vihjeistä.